Morjensta päivää. Jes, siinä on laatikko VHS, siinä on kaljaa ja tässä tulee vielä unboxer äijä tähän paikalle, joten voimme aloittaa sitten tietysti uuden VHS unboxing videon. Ja tähän väliin voin, ennen kuin aloitan, niin voin sanoa, että kiitos kaikille katsojille ja VHS Finlandista tykkääville ihmisille. Nythän meni 500 tykkäyksen raja rikki tuolla sivulla, että niin kuin, hyvä juttu, pitäkää nyt tykkäyksiä tulossa ja suositelkaa kavereille, jos nämä tämmöitteet VHS on lähellä sydäntä, kuten tällä pojalla. Mutta, aletaanpa sitten itse asiaan ja pistetään taas tää hieno juustolaatikko tällä, ettei paljasteta heti mitä siellä on. Ja sitten lähdetään käymään läpi sitten jo. No mikäs tää nyt? Sunburn, tyttö kuumasta, oho. Farrah Fawcett ja Joan Collins. Joan Collins oli dynastiassa, mutta niin kuin, tää ilmeisesti pahoin pelkään, että tässä on kyseessä joku tämmönen todella tylsä TV-elokuva. Huippuelokuva, jossa jännityksen lisäksi on myös riemuja ja rakkautta. No joo. Aika tylsää saa olla, että tän joskus katselen. Älä ei pidä silti sanoa, että ettenkö katsoisi. No. Mutta! Oi. Ja ui. Kyllä, Mad Max asfalttisoturi, eli Road Warrior, eli siis elokuvan Mad Max jatko-osa vuodelta 1982. Kyllä, tämä on aivan loistava leffa. Ja siis niin kun, tätä ei nyt varmasti tarvitse sillain niin kun esitellä sen kummemmin. Riittää varmaankin, että tästä sanoo, että niin kun, kyllä, niin kun, paras ydinsodan jälkeen sijoittuva tämmöinen lännen elokuvatyylinen toimintaelokuva. Joo, ja Mel Gibson on siinä kyllä niin kuin todella elämänsä kunnossa. Eli, ja siis kyseessähän on tämä Warner Home Videon vuokrakasetti, ja tämä ei ole mikään ihan yleisin kasetti kyllä, että näkeen näytekappale tämä on, ainakin tämä kansi. Ja tämän kaappasin ja ihan hyvässä kunnossa oli vielä. Näköjään tämä on ehkä tämä kasetti ollut jossain ikkunalla, koska tämä on haalistunut tästä etukannesta nämä värit. Who knows? Mutta mennään eteenpäin. Ja mikäs sitten? Mitäs? Oi, turistrap, oi. Elikkä siis niinku tuo kuoleman mannekiinit, oi. Tässähän on hyvä kauhukela. Siis Chuck Connors näyttelee tätä psykoa, jolla on näitä nukkeja täällä. Ja siis joka, niille tyypeille, jotka niinku on tämmönen nukkefobia, niin tää on varmaan kauheinta kauhua. No minullahan ei semmoista ongelmaa ole, mutta niinku. Ihan ok leffa, en löytyy DVD:nä, en ole tätä VHS:tä ikinä katsonut, ja mun ymmärtääkseni tämä varmaan on ihan leikkaamaton tämä VTC:n VHS-versio. Joo, se on semmonen se kuoleman mannekiini homma sitten. Ja sitten joo, hei, lisää VTC:tä, mikäs tää tämmönen Lady katoaa, näyttää kyllä tosi paskalta. Ja mun ymmärtääkseni tästä on Nordikin sateenkaarijulkaisukin on tästä leffasta. Tää on niin vitun hyvä leffa, että tää on julkaistu useaan kertaan Suomessa eri kansilla. En ole tätä elokuvaa nähnyt, ja kyseessä on varmaan joku näyttää olevan joku tämmönen rikoskomedia tai jotain. Boring. No, en ole nähnyt, en ala nyt sitten siitä sen enempää väittelemään. Ja VTC-linjalla jatketaan. Avaintodistaja. Mikäs tää tämmönen? Richard Crenna. Kyllä. Rambon kouluttaja. Ja Mel Ferrer elokuvasta. Muun muassa elokuvasta Bronx Warriors. Ja tietysti Eli Wallach, jonka tunnemme tietysti hyvät pahat rumat rumana. Joo, mikäs tää tämmönen on? En tiedä, suositusikäraja VTC-tyyliin 18 vuotta, kultakantinen julkaisu. Varmaan aika, no, en mä oikein tiedä tosta mitään. Ei nyt varmaan mikään älyttömän kova harvinaisuus. Ja niinku se on nobody. Mutta joo, hei, mikäs tää tämmönen on? Lee Marvin. Oi. En tiedä elokuvasta mitään, mutta niin kuin Lee Marvin on aina Lee Marvin. Ja paljon sitä on maksanut tarjous. No, ei toi varmaan hinta ole, mutta niin kuin, olisiko 20 markkaa sitten maksanut.
ja 45 markkaa maksanut joskus sitten, koska tämä vuokraus. Mutta rautakirjan julkaisu, nämä ei ole mitään ihan yleisimpiä kasetteja, nämä tämmöiset valkokantiset CBS Foxin julkaisut. Ja näähän on julkaissut tämmöistä vähän niin kuin enemmänkin mainstream-kamaa, siis niin kuin Hollywood-elokuvia. Mutta niin kuin sanottu, minä pidän Lee Marvinista, se on tiukka kaveri ja se on yleensä aika tiukoissa filmeissä. Mutta mennään eteenpäin sitten, niin... Spasms, OK, Peter Fonda, Oliver Reed, kyllä, hei, tää löytyy multa keltakantisena, kultakantisena VTC-julkaisuna, joka on ymmärtääkseni leikkaamaton, se on K20-kasetti. Pitäisiköhän mun hakea se tosta? Täältähän se löytyy, kuulkaa, VTC-hylly, ylähyllyn filmit, ja sieltä löytyy Hiljainen kostaja. Voi oi, on niin korkealla, että mä... Yletyy. Katsotaas tätä. Joo, Spasm, verrataan vähän kansia. Elikkä, en puhun paskaa. Suositusikäraja 20 vuotta on tässä VTC-videon julkaisussa. Ja niin kyseessä, tämähän on niin kuin UK-julkaisu. Sen tietää tästä BBFCn tunnetusta 18 merkinnästä. Mutta niin kuin, täytyy kyllä myöntää, tässä on kyllä huikeasti hienompi kansi kuin tässä VTC-julkaisussa. Kattokaa nyt, kyllä mä tämän mieluummin katsoisin. Tällä perusteella. Takakansikuvat taitaa olla ihan samat. Joo. Kyllä. Tässä on eri päivä vaan tää joku alkuasukas tässä. Ja sitten tuossa on toi tissikuva. VTC rohkeasti näyttää enemmän tissiä. UK-versiossa on tolle häveliästi pistetty tää kuva siihen päälle. Mutta meillä Suomessa kyllä tissit saa näkyä takakannessa. Hehehe. Ja niin se olla pitää. Yes sir. Spasms. Joo. Muistaakseni ihan OK-leffakin peräti. Joo, The Unseen. Elikkä, tässä oli tää Bond-tyttö Barbara Bach. Oon nähnyt joskus niin kun, aika keskinkertainen leffa. Mutta se, mikä tästä tekee sitten niin kun, vähän erikoisemman, on tää, siis tää oli kokonaan kielletty Englannissa. Eli siis niin sanotusti video nasty listalla oli. En todellakaan osaa sanoa minkä takia, koska niin kun, ei tossa paljon mitään ollut. Ja myös muuten kokonaan kielletty, taisi olla Suomessakin. Eli The Unseen. Joo, sitten hei, kuule, prätkäfilmiä. Mä en ole ihan varma, onks mulla tää jo hyllyssä, mutta niin kuin nyt ainakin on. Eli Hell's Angels, näitähän tuotettiin niin kuin näitä tämmöisiä prätkäkuvia niin kuin 60-luvulla ihan liukuhihnalta, koska toi Easy Rider oli varsin kova menestys sitten. Mutta tää on joku tämmönen tusina asfaltin rypistelyfilmi Hells Angels, eräs kaikkien aikojen suurimmista moottoripyöräelokuvista, really? Mutta niin kuin, siis ketäs tässä, no ei ollut edes, miten mä sekoitin sen siihen muuten toiseen Magnum-videoon julkaisemaan prätkäleffaan, missä on Peter Fonda. Mutta tossahan ei ole Peter Fonda, mikä oli alkuperäinen Easy Rider-mies. No joo, tässähän on kyllä kesäpainaja, ne perkele viekö, onpa voi vittu, onpa pelottava. Onpa ruma kansi kyllä, niin kuin tommonen, no ei kauhean viehettävän näköinen, tommonen kuva naikkosesta siinä. Selkämitä kihelmöivä trilleri, joka ei helposti unohdettu. Näinköhän on, en tiedä. Nämä on just tämmösiä filmejä, mitä mahtuu 13 tusinaa, joo. En tiedä mitään, että onko tämä kyseessä mikään harvinainen, tuskinpa vaan ei nää, mikäs nää nyt on, Scant-videojulkaisut, niin ei ne nyt mitään älyttömän harvinaisen noin yleisesti ottaen on. Ja mä oon aika varma, että kesäpainajainen ei ole asiassa mikään poikkeus. Mennään eteenpäin. Mikä he vittu, mitä? Kadonneen Alvin metsästys näyttää ihan kadonneen aarteen metsästäjän kansista. Että niin Australian elokuvalistalla. Okei, eli siis nyt puhutaan Aussie Ploitationista. Alvin Rides Again, eli tässä on nyt varmaan tämmöinen crazy komediallinen toimintaelokuva, mutta Australiassa kyllä tehtiin paljon mielenkiintoisia tämmöisiä exploitaatioelokuvia, ja Alvin metsästyksestä en nyt osaa sanoa, mutta niin kuin kyllä kaikki Aussie-exploitaatiofilmit niin kannattaa katsoa, ja toikin varmasti menee jossain vaiheessa eläkevuosina sitten katselulistalla. Joo. Ja sitten, hei. Joo, kaikki varmaan tuntee ohjaaja Larry Cohenin, ja tässähän on Kalman silmä, sen yksi ihan ok leffa, en kyllä sanoisi, että miehen parhaimpia.
mutta special effects, mikäli tykkää esimerkiksi vaikka Testuffista tai tota noin niin Gute Winged Serpentistä, niin kyllä special effects, eli kalman silmä, kannattaa myös katsoa. Ja sikäli mikäli on oikein ymmärtänyt, tämä Embassyn Euroopan Vision julkaisu on K16 ja leikattu. En tiedä mitä siitä puuttuu, mutta niin kuin näin olen ymmärtänyt, että leikattuahan settiähän se on. Joo. Hei, no niin, westerniä. Ja hei, mä tän tuossa aikaisemmin aamusta vähän niin kuin otin varaslähdön tähän laatikkoon ja kaappasin se. Ja mä voin kyllä sanoa, että tää kesto 2 tuntia 30 minuuttia on kyllä täyttä paskaa. Tää kesti alle 1,5 tuntia. Eli tässä on kyllä kannentekijä äijälle tullut kyllä joku pieni virhe tuossa. Mutta niin kuin, joo, James Garneri vuodelta 70, niin kuin varmaan on ihan hyvä filmi. Kuoleman koltit. Ei sano kyllä niin kuin todellakaan mitään toikaan. Sitten meillä on vähän tämmöistä aikuisempaa viihdettä. Lemmenkipeät apteekkarin tyttäret. No juu, varmana ei ole tästä leffasta tämä kansikuva. Mutta tässä on sitä itseensä justiin. Ja Beverly Hills Hollywood's Town of Movie Stars. No joo, kattokaa tätä, niin kuin tätä logoa. Niin kuin, siis, tässä on aika monta asiaa niin kuin vialla. Hollywood's ja Beverly Hills WL. Ui, no niin. Tämä on kyllä tämmöinen kanssa, että parasta nyt, kuulkaa katsojat, ihailla sitä tässä videossa, koska tätä mä en voi Facebookiin julkaista, kun se on välittömästi sitten niin, että hei kuule poitsu, poista sitä kuva tai niin kuin lähde vittuun täältä meidän saitelta. Näin se menee. Hei, asepeli. Eli tässä on niitä elementtejä, mistä minä pidän kovasti elokuvissa. Eli 80-luku, tietokoneet ja sitten tämmöinen joku hakkerityyppi. No, tässä ilmeisesti on sitten niin kuin vähän tämmöinen, sanois nyt mikäs tämä filmi oli, tämä War Games elokuvatyylinen asetelma, eli joku asesysteemi ja joku hakkeroi ja semmoista, että niin kuin, tämä oli mulla Wanted-listalla, koska tämä on niin jotenkin makea konsepti, ja toivottavasti tässä on paljon tota niin, semmoista 80-lukulaista tietokonekuvitosta, koska ne on tästä fucking shit, man. Joo, sitten meillä on taas vähän aikuisten filmi. Mikäs tässä lukee? Viivaa vähän raitaa. Okei, otetaan vähän viivaa sitten. Pistetään, sniffataan tuosta kannen päältä sitten. Ja sitten vähän raitaa siihen päälle, joo. No niin, tää on varmaan tämmönen saksalaistuotanto sitten. Tämmönen saksalainen seksikomedia, joo. Nää on kyllä semmoisia, että aika tylsää saa olla, että niin kun näitä alkaa katselemaan. Ja vuosi on hyvää vuosikertaa, eli julkaisu on vuodelta 1982, ajatella. Se on 35 vuotta vanha kasetti, ja silti nämä nauhat vielä poiskuttaa ihan hyvin. Vaikka niin kuin jostain mä oon lukenut, että niin kuin VHS:n odotettu kestämisikä on 30 vuotta, ja sen jälkeen niistä alkaa se magnetismi häviä. No, en ole kyllä muista kauhean montaa kelaa törmänneeni, mistä niin kuin näyttäisi, että se magnetismi on hävinnyt. Siis jotenkin se, joissain se niin kuin näyttää siltä, että niin kuin värit alkaa haalistua, mutta niin kuin ei niitä kyllä suoraan sanottu kauheasti ole. Että yleisin vika, mitä näissä on, että ne on niin kuin ryppysiä ja paskasia. Mutta se nyt ei johdu välttämättä iästä, vaan sitä tavasta, millä niitä on käsitelty. Hei! Oi! Westron Video International! Kyllä! Yöpartio. Tää mulla aikaisemmin on ollutkin ja nyt on taas uudestaan. Joo, ihan ok leffoja. Siis niin kuin aikaisemminhan olen maininnut näistä Westron videon julkaisuissa, että näähän on aivan mahtavia, mustat yhtenäinen kansidesign ja nämä on muutenkin hyviä julkaisuja, että jos näissä on niinku trailereita, niin ne nimet on sillä hienosti tehty niinku alkuperäistä tota niin nimiblanssia mukailevasti suomeksi ja se on niinku tosi harvinaista ja siis Westron videon julkaisut on kyllä nykypäivänä niinku aika harvoja herkkuja, että en tiedä mikä siinä on sitten. Koska niin kuin kysymyksessä tuskin on kauhean niin kuin pieni vuokraaja tai pieni levittäjä, koska näitä on siis aika isojakin leffoja on ollut. Mä en jaksa uskoa, että se olisi niin kuin mikään semmoinen marginaalilevittäjä, kuten esimerkiksi Eldorado-video tai sillä lailla. Mutta niin kuin mä veikkaan, että niitä on vedetty vaan niin kuin vuokraamoista sitten pois ja niin kuin jyrätty. Nämä kasetit on tuhottu sitten, mutta niin kuin harvinaisia ne nykyään tuppaa olemaan. Sitten vielä viimeiseksi tämmöinen joku ihme filmi Nordic Videolta, eli
Joo, tämä on tosi yleinen kasetti, tulee aina vastaan. En ole nähnyt tätä ja ilotutti yöllä opiskelijapäivällä. No niin, hänen aivan uusi Hollywood-tarinansa. Okei, mikähän se vanha Hollywood-tarina sitten, jos tämä on uusi tarina. No, mutta tämä on ilmeisesti tämmöinen Rape Revenge-elokuva, mutta niin kuin päätellen siitä, että kasettia tulee yleensä vastaan vaivaksi asti muutamalla eurolla, niin siitä voi jo päätellä, että kysymyksessä ei ole mikään niin kuin haluttu harvinaisuus. Mutta hei, juu, meidän laatikkomme on tyhjä ja niin siinä on se kasettikasa tällä kertaa ja kiitoksia katselusta. Muistakaa kertoa tästä kaverille ja jakaa näitä ja tykätä näistä videoista ja itse saitista VHS Finland. Se on moro!